Tervetuloa seuraamaan Korelin uusinta Adventure Quest Worlds-videota, osa 66. Videon aiheena ovat uusi tutoriali, uudet Paladin esineet, jotka tulevat siis Paladin High Lordin... Jotka saavat Paladin High Lord kaupasta. Eli se, mikä tulee sitten action figuren mukana, kun tilaa Hero Martista. Artix action figuren. Ja sitten Dark Dracomancer Shoppi sekä Doom Wheeli. Ja sitten se, no, Wheel, Doom. Ja sitten siellä se Daken Arkku, ja tuossa on nyt vähän vihjettäkin siitä jo. Tosiaankin, ihan ensimmäisenä käydään siis Wheelissä. Kuten nyt tiedätte tai luette Design Notesista, niin siellä on se jännä juttu, että on mahdollisuus saada tuolta Wheelistä toi sellainen Daken Arkku tai joku niin arkku, ja siitä tulee sitten esine jossain vaiheessa kaikille, ketkä ovat saaneet sen arkun, ja sitten yhdelle henkilölle tulee Daken tekemä custom esine. Eli vain yksi saa Daken tekemän custom esine. Erilaisen kuin muut. Ja todennäköisesti minulle ei tule mitään, mutta pyöräytä silti. Juu, kyllä, ei siitä mitään tullut. Katsokaa vaikka. Ei se tule koskaan minulle mitään. Tässä oli se kirjannut. Käyn ulkona ja menen tänne, koska en oikein, tai siis en jaksa laittaa noita pankkiin. Tällä pääsee paljon nopeammin, niin menen automaattisesti sitten sinne pankkiin. Dodiin, ja sitten mennään takaisin Battleoniin. Elikkä se boksi oli tossa, minkä mä äsken näytin. Se on tossa siis. Mikä on ongelma? Eikö osaa mennä Battleoniin? Kirjoitin se varmaan väärin sitten. Ja sitten tänne on tullut Dark Dracomancer Limited Shoppi. Se on tässä. Sen saa tuolta noita nyt. Ei kannata lukea, voit itse mennä lukea, mutta se kauppa on tässä. Siinä on se viikate, se maksaa koldia, tai siis, no, koldia kultaa. Tää on naispuolisella vähän erilaisempi, koska tässä on aini jo. Tässä on huulet. Color customi. En nyt muista, mihin se oli. Color customi, mutta kuitenkin. Sitä on tämmönen, kun painat tuolta kädestä, niin se tulee ton näköiseksi erilaiseksi, ja sitten painat tuosta mahasta, niin sit tulee siivet. Ihan hieno sillä, vaikka ne ovat client side. Ja tää helmi on paljon hienompi mun mielestä kuin tämä. Ihan hieno silti tämä setti. Hankin itse. Ja, mutta sitten, nyt tässä välissä tein tämän hienon kikan. Minulla on nyt ton verran tilaa repussa, että no, poistan nyt ensinnäkin, poistan tämän. En tarvitse näitä enää. Olen hankkinut kaikki tarpeelliset about rallaa tuolta Ravellosin sieltä merkishopista ja tästä syystä siis poistan sen. Ja on tuota noin. Eli mennään tänne. Avataan nyt tämä shoppi, seasonal shoppi. Ja katsotaan toimiiko tässä vielä se juttu. Ostetaan tämä. Maksaa tonne. Oho, sinne meni aset, oi juma. Otetaan tälle ja sitten tästä näin, ostetaan toi. Toi. Ja toi tässä. Ja tarvitsen petin. Auta minua laittamaan esim. Pakaisin pankkiin. Noin. Ja oliko se ne kaikki? Tuliko se armorikin sitten kuitenkin? Mikäs yksi se sinne oikein oli? Se oli Tempest Armori ja sitten otetaan... Oho. Avataan uudestaan. Otetaan vielä toi. No toi, eli kypärä ja viitta. Noin. Sitten... Tidal Helm. Missä se viitta sitten on? Tuossa. Vesiaiheinen aika lailla. Joo, mähän en noita esineitä tarvitse siis, ja joten tästä syystä... Joo, kyllä mä se haluan myydä, en mä tarvista. Tadaa, rahat tuli takas. Näin pääsi ilmaiseksi. Tai sain noin oikeastaan 100 Adventure Coinsilla. Ja odotas. Juu, noin sai 100 Adventure Coinsilla, koska mä myyn nyt 24 tunnin sisällä. Ei kannatta tehdä tällä kikalla, koska sä et oikeasti tee tuolla yhtään mitään tuolla esineellä, mikä sulla on.
Eli sun ei kannata todellakaan maksaa 1000 tällaista, koska sä saat maksettua ne 100 Adventure Coinsilla, 1000 Adventure Coinsilla sijaan. Anyway, sitten nostan tässä välissä vielä nämä täältä shopista. Laitan ne kuitenkin pankkiin kaikki. Paitsi varmaan aseen, koska en voi. Ai saatana. Onks mulla varaa ostaa näitä kaikkia? Ei taida olla. Täytyy jossain vaiheessa haki Adventure Coinsilla. Lisää. Eli näytän tässä välissä vielä, että kuinka kauan tämä kestää. Eli tämä kestää, tuossa on se aika, tämä kestää 146 tuntia, 23 minuuttia, 38 sekuntia vielä. Ja nyt se on 37 sekuntia. Nyt se on 36. Anyway. Mitä mä tässä teen? En mitään. Tässä menee kyllä viimeiset Adventure Coinsit, että ei sille voi mitään sitten. Eli tämä armori, koska on pakko hankkia. Jaa. Ottakaa hetki. Joo, riittää. Kaikki vaan täältä. Kaikki, joka ikinen sinne. Oi, sinne meni rahat. Sitten otetaan tää vielä. Ja sitten tuli tänne hieno puki nimeltään. Sinulla ei ole requirementsia ostaa tätä esinettä. Ja sen ostaa sen myöhemmin. Tai no, se varmaan bukaa nyt tällä hetkellä. Jostain syystä. Saattaa olla, että se bukaa vain minulle. Saattaa olla, että se bukaa kaikille. Laitan kuitenkin pankkiin tässä välissä. Harmi, että tuossa tullut erikseen oikein viittaa tuossa shopissa, se olisi ollut mahtavaa kanssa. Kokeillaan uudestaan tätä Chunky Servers. Mennään vaikka serveriin tällä kertaa. Katsomaan. Ja yritetään uudestaan ostaa. Jos se bukaa, niin sitten bukaa. No niin, nyt se tuli sieltä. Sieltä se tuli. Eli joo. Missähän se on? En mä accepti sitä nyt täältä. Tossa. Aassa. Kannattaa hankkia siis, jos tykkää Dracomancerista. Miehellä on tietysti tää rinta tässä paljon hienompi, kun silloin tämmönen lohikäärme. Se on isompi tuo lohikäärme, mikä siinä on. Ja muutenkin naisella se on tuossa mahan kohdalla. Avauttiarallaan se kuva. Mutta ei kiinnitä siihen, että huomioita sen enempää. Sitten toi, joo tosiaankin. Eli tää on päivittynyt, tää Heromartin, tämä shoppi ainakin pitäisi olla. Eli tänne on tullut lisää Paladin's Pride ja Paladin's Revert, Armor, Turoniuksen käsialaa siis nämä. Missään se, täällä ei ole sitä helmiä, mikä siinä kuvassa oli. Mä oon huijattu. Täällä ei ole sitä helmiä, mikä siinä kuvassa oli, mikä tuli sähköposti. Mutta ei siihen, siitä sitten sen enempää. En mä olettanut, että jotain tällaista tulisi lisää. Tuonne shoppi. Joo. No niin, missä se viitta nyt on? Hetkinen. Otakas hetki, en mä mitään viittaa ostanut vielä perhana. Kun mä ostin aseen. Anyway, sitetään se vielä se. Avaa nyt se saatana. Tämä. Sitten se laitetaan sinne, jonnekin. No se kävi nopeasti. Aika nopeasti. Sitten mennäänkin tuohon uuteen. Tutoriaali, mikä se nimi oli, oliko se Breakstone vai Stone Break, taisi olla. Let's begin this shit. Ah, hienon näköistä. Mahtavaa. Toivottavasti tämä lähtee nopeasti. Sehän olen minä. Totta kai. Sankari nousee. Adventure Quest World Scene taas. Ja 13 Chaos Lordia. Mahtavaa. Ja nyt minä sai salaman iskuun ja minä tipuun tätä jyrkännettä alas saaden aivotärähdyksiin. Tai sitten minä kuolin, toi ei ollut sitä, toi ei verta, muistakaa se sanon kiviä. Ai, matka jatkuu. Ja niin hyvä olo. Pääsin perille. Olin elävä vielä. Luulin, että olin mennyt jo 4 osaa. Okei, okay, where I am? No ei kiinnosta. En todellakaan. Click on the ground to walk. Minähän en tiennyt sitä. Click monster target. No kyllähän minä teen sen, ilman muuta.
Helppo homma. Jes, jes. Tätä kaikki. Sitten jatketaan matkaa. Klikkaan huutomerkki ja puhu ja sitten... No. Miltähän tämä mahtaa tippua? Ja sitten questi on tehty. Minä en osaa näitä questeja. You have the key here in the castle and rescue princess. Awesome. Mä en halua tehdä, mutta mä haluan skipata myös tämä. Minnehän me ollaan menossa? Battle monsters to aim more gold. No en minä tarvitse nyt, sori. Kiitos, kiitos, sinä on kahleet. Hajotin. Ah, minä tarvitsen healttia. No en minä kuitenkaan osta. Oletteko muuten huomannut, että älyttömän halpaa? 10. Dispose restores health based on your weapon damage. Kuinka kertaa tätä voi ostaa? Dispose restores health... No ei siis sanota kuinka paljon. Anyway, minä tuhoan, en minä näitä niitä et oikeasti tarvitse. Oliko se siinä? No ei sitten mitään, mennään ylemmäs vaan. Ah, 60 levelinen. Paljon sillä on healthi. Ehkä minä tämän kuitenkin... Ehkä minä kuitenkin menen siihen leveli vitoseen, koska... Sillä oli niin paljon healthia, että minä en oikeastaan viitsisi tuota tabelasta vasta. Entä tämä 45? Joo, ei, ei kiitos, ei kiitos. Entä tämä? 150! Come on! 150 000. Mä en nyt tuommoista halua tappaa. Mulla aikaa johonkin muuhunkin. Okei, se oli tämmönen tutoriaali, ei sen kummallisempi ole. Mutta okei, jotkut toivovat PvP:tä tällä klassilla, niin minäpäs PvP:n käymään. No ei vitus mennä. Okei, me vaihdetaan serveri vaan, se oli siinä. Mennään katsomaan sitten nopeasti PvP:n tällä klassilla. Ihan nopeasti. Jos sitä pääsee tänne serverille. Katsotaan miten käy. Mä pelaan sitten tosi kovaa, tai täysillä tällä, että kannattaa varautua sitten. Ei mulle koskaan tuu vastustajia. Ja jos tulee, niin ne tulee varmaan taas pienilevellisiä. Mulle tulee yleensä pienilevellisiä sitten, kun mä menen PvP:hen ja mä kuvaan video. Joo, niin se, no niin, sieltä tuli taas tommonen. No mut, onneksi tää ei niin. Okei, vastassa on Thief of Hours ja suosittelen tässä tilanteessa juoksemaan ja käyttämään tätä skilliä, koska tota, silloin toi ärsyttävä Insani-skilli, jonka se teki jossain vaiheessa. Jonka se teki muuhun. Älkää välittäkö siitä, vaikka se teki tuohon. No niin, nyt on hyvä. No tuli joku tommonen vahinko. Anteeksi. Noin, hyvä, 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 tulee. Ai, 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 ai. Älkää välittäkö siitä. Ei alttia vähän tästä. Tästä tulee pitkä taistelu. No ei sit kauhean pitkä tullutkaan. Mä tapoin sen. Otetaanks toinen vielä sehti? Mä näytän joskus myöhemmin vähän enemmän tästä jotain klassia sitten. Tää toinen vielä. Ja sehti toisen vielä. Saattaa olla ettei ehdi, koska nää... On niin hitaita nää alkamiset. Tätä menoa ei ehdi. En tappelut koskaan ole. Silloin kun pitäis. No niin, sieltä tulee vastustaja. No niin, okei nyt. Pyromanseri. Ja muistakaa pyromanserin kanssa, että sitten sen kimppuun. Hyväketään niin bla bla bla. Kimppuun, kimppuun, kimppuun. Ei saa hyökätä kimppuun nyt. Kimppuun, kimppuun. Joku siin homma, mutta ei se mitään. Jos kuolette nyt, älkää välittekö siitä. Se kuolee nyt. You're dead. Ja kiitos kun katsoit, että tämä video oli tässä. Morjes.